No niin, ja morjesta vaan kaikille ja trakotaan teille uutta virta. Tässä videossa pelatelee kerran FIFA 22. Ja tänään me mennään avaamaan paketteja. Ja eilen striimissä mä avasin Foot Captains kortin. En kerro mikä se on, vaan näette videon lopussa mikä kortti se on. Mutta mä tein grindasin varmaan 50 tonnin edestä. Käytin kolikoita näihin liiga SPC:ihin. Saat ihan hyviä paketteja. Näin saatakaan hyviltä paketteilta, mutta sitten täällä on 245 tonnin pakettia, sitten täällä on Small Prime Collectibles paketti, Rare Gold paketti, 50 tonnin paketti, Mega paketti ja Prime Electrum ja muuta Small Prime Mixeri. Eli ihan hyviä paketteja, mutta lähdetään avaamaan. Ja tosiaan se Foot Captains klippi, minkä mä sain eilen striimissä, tänäkin muuten tulee by the way striimiä kello 8. Se klippi tulee video lopussa, enkä vielä kerro mikä Foot Captains se oli, mutta tosiaan uutta tiimiä, ensimmäinen kortti sieltä. Hei, no sieltä tulee kävistä CMX, kun annin täältä treidän puolelta, ei kiinnosta, koska itse asiassa 5 tonnia coinsseja. Tosiaan meillä on 27,5 tonnin pakettia, mä en oikein tiedä mitkä näin hinnat menee. Esimerkiksi siellä kaukana on niitä miksedeitä, mä en tiedä onko se parempia kuin 15 tonnin paketit vai huonompia, mutta mä oon avannut ekana noin 15 tonnin paketit. Joo, mä tosiaan grindasin näitä aika paljon, joten kommentoikaa alas, että en mä tiedä. Ei, no joo, okei. Okay. Sitten otan 15 tonnin pakettia, nämä on molemmat tradeableita. Tosiaan aika kauan grindasin näitä kyllä. Käytin kolikoita ja omia kortteja tänne aika mukavasti. Joten toivottavasti tänään me saataisiin jotakin hyvää niinku backiin. Ehkä niistä suuremmista paketeista sitten antaa vasta. Mutta mä toivon, että se olisi tradeable paketti, se heittäisi joku hyvän, koska silloin saas myytyä ja totta kai. Sehän on se pointtikin. Esimerkiksi tästä tulisi vaikka Foot Captains joku kortti, koska ne jokainen maksaa about 25 tonnia halvimmatkin. Tietääkseni. Ja joo. On se. No ei ollut kyllä mikään erikoinen. Se oli tämmönen 75-80 rated player paketti. Aika Rafinha, koska isoin rating. En oikein ole player pick mitään erikoisempia on. Mitkä tästä paketista siis tulee. Eikö voi olla, voiko olla parempi aikaa kuin 75-80, voi kai olla, mutta mä en vaan tiedä. Näitä ei tavata vielä, eikä totakaan. Nää guaranteed jutut, missä on tämmönen guaranteed rating, niin avataan ne vikana. Avataan sitten seuraavaksi nämä. Otan aikaan Small Prime Mixeri, joka on untradeable, sitten avataan toi tradeable-versio sen jälkeen. Nolla taulua vielä, joka on aika huono saldo, mutta on aika huono paketti ollut, mutta silti. Mutta silti voi sanoa, että vähän huonot kyllä. Mennään tätä vielä, avataan tää tradeable-versio tästä samasta paketista, mutta onko tää parempi? Toivottavasti on. Saisi tähän kolikoitakin. Ei tauluja täältäkään. Eikä edes rare kultapelaaja. Selvä homma. Saadaan sieltä Correa ja Melegnoni. Joo. No, katsotaan nyt, mitä näistä vikoista parhaimmista paketeista saa. Mikäkään näiden hinnat? Tää on 9 tonnia molemmat yhteensä siis. Mä en tiedä mikä tän hinta on, eikä tänkään 50 tonnia. No avataan joku 150 tonnia tai tämmöstä. Ehkä. Avataan sitten Prime Electrumi. Sitä avataan toi Small. Mä en muista mikä paketti se oli, mutta avataan senkin siinä seuraavaksi. Jee taulut. No, onks se jako aspas? Voiko se olla joku muu? No, se on morattakin. Joo. Totta kai se on se Moratta. Ei voi olla ikinä se parempi kasinelo, tai se parempi taulu. Pitää olla se huonompi. Sitten avataan tää Small Prime Gold Players. Ja muista se, että Small Primeit on ihan nää pienet. On ollut ihan hyviä, mutta eipä näkään oo. Mä en tiedä mikä tää mun backlogki on. Mä välillä kun en keksi mitään muuta videoideaa, niin yleensä teen näitä liikaa SPC:itä ja kun mä oon tehnyt niitä, niin yleensä on ollut tätä samaa tasoa, eli huono. Ja mä en tiedä mistä se johtuu, mutta mun ohjaimessa on joku rikki, koska välillä se vetää vaan, alkaa vetää oikeet totti sille ylöspäin ilman, että siis välillä pelissä se alkaa vaan vetää sinne ylöspäin ja se on vähän häiritsevää. Sitten avataan tämä Rare Goldi, se on ehkä näistä seuraavaksi huono, olisiko täältä vaikka Volkaut? No ei. Ei tule, ei. Se on Hoiberi. Hoiberi. Joo. Kaksi taulua ei ole mikään erikoinen, kun on molemmat 83 tauluja. Jos olisi 285, niin sitten olisi ihan mukava. Otetaan sitten No, megapaketti on halvempi kuin Prime Gold Please paketti 15 tonnilla. Vai 10 tonnilla kumminkin. Siis, mikä tää mun backlogki on? Ei niinku,
en mä tiedä. Tosi huono päkkituri. Ja taas tämmönen player pick, ketään ei kiinnosta. Vaikka Barkley. Ainoa mikä mua kiinnostaa, että tosta olisi informi, mutta se on oikeastaan ainoa, joka tosta voi tulla sille ihan mukava. Eikä sekään kahden iso rating informi voi olla, mutta totta kai aina kun informi kelpaisi. No, sitten avataan nämä kaksi 45 tonnin pakettia. Please, anna näistä ikoista kolmesta paketista jotakin hyvää. Please. Siis mitä? 82. Are you serious? Joo, oikeesti. Mitä on tämä tuuri? Mä en tiedä. Mä grindasin näitä varmaan puoli tuntia tai tunnin jopa. Tai se on oikeesti mennä tunti. En ymmärrä. Avataan tää vaan nopeesti, ilman mitään puhetta, tää toinen paketti. Koska ei tää kuitenkaan tuu mitään. No joo. Oi herra jeesta. Jos tuossa 50 tuli paketista ei tuu walkouttia, niin sitten on jo. No 284. Meidän parhaimmat reitingit on 84. No hyvä, että mulla on se paketti foot cap tässä siellä. Siis... Meidän parhaimmat pelaajat oli 84. 84. Niinku, jee, informi. Olis voinut heittää tuon informi, jos olisikin tradeable paketista, koska sillä mä tekisin jotakin. Saisin sen 10 tonnia vähän yli. Mut ei. Ei voi sitäkään heittää edes. Aika nihkeä oli kyllä. Ja mikä tää on? Foot Captain Skipper Pack. 84 plus Kojare. One Hero Captain. Lainapelaaja. Eli 84 plus paketti periaatteessa. Sit saa lainapelaajia. Ja 86 Star. Joo. Ja Ultimate paketti. Joo. Näitä on ollut nyt tässä hetken aikaa. Joo. Ei ollut mikään erikoisin. Käytin aika hemmetin paljon kolikoita ja sain ehkä 20 tonnia takaisin. Niistä muutamasta 84 siitä informista. About noin. Sanotaanko, että ei ollut mikään parhaimmista päästä, mutta nyt seuraavaksi tuli se klippi, missä mä sain sen foot captains-kortin, joten nähdään kohta sen videon parissa, tai klipin. Avataan se Raremika-paketti nyt tästä, tähän väliin. Ja joo, lähdetään avaamaan. Katsotaan, mitä täältä oikein tullut. Vai tuleeko mitään? Hei! Foot captains! Mikä foot captains? No se on Trimmel! No niin! Come on, tää menee huomiselle videolle, sunnuntain videolle loistavasti. Come on, Trimmel. Kyllä. Se kelpaa mulle oikein mainiosti. Nice. Mä en tiedä, milloin se PS Plus paketti tulee, mulle mitään tietoa. Kelpaa, Trimmel ja 85 DeVry, ei todellakaan huono. Okei, tosiaan sieltä tuli Trimmel, sekään ei ollut mikään erikoinen, mutta sen tässä se oli joku. Sentään se oli edes joku. Voidaan pistää se tänne. Mä veikkaan, että se kyllä menee SPC:n tuossa joskin vaiheessa, mutta nyt tässä vaiheessa vielä jää tänne. Ei tää huonommasta päästä ole, mutta tiimiin menehan toi Hernandez varmaan sen parempi. Joo, kaikilla mulla paitsi passing, defending ja physicality. No aika tasoissa, mutta linkkien puolesta totta kai. No, niin. Linkkien puolesta on toi Hernandez parempi. Ei oo mikään se erikoisempi. Laitetaan tänne vielä vaihtopenkille kaksi pelaajaa ja sit voidaan niin lopettaa tämä video. Tähän ei täällä oo mikään. Mä olisin halunnut, että tässä olisi tullut yksi vaikka edes walkoutti, 86 walkoutti niistä kaikista kalleimmista paketeista, mutta ei. Ei se vaan välillä ei tapahdu, ei mä nyt oikeastaan voi valittaakaan. Veikkaan, että nämä kaikki, jotka tässä tätkällä näette, niin varmaan nämä menee SPC, Benzema, Trimmeli, Handanovic, Lukaku. Insinistä ja Neymarin, mä en tiedä, että onko Insine parempi kuin Neymar, siis joo, kaikki statsit näyttää siltä, että Insine on parempi, mutta mä oon pelannut Neymarilla, taisin muutama matsi sitä VL, ja vikat matsi, ja se mun mielestä toimi paremmin, mutta ne on aika samanlaisia pelaajia, että molemmat on tosi heikkoja, Insine vielä heikompi, ja vielä lyhyempi, eli 5'4", eli jos tää pikkusen töni, niin kyllä tää kompastuu ja kaatuu maahan ja menettää pallon hallinnan kokonaan, mutta se on oikeastaan ainoa nihkeä siinä, mutta Neymarilla on oikeastaan aika sama ongelma, joten ne on aika samalla viivalla kyllä. Ja onko täällä mitään muuta erikoista, mitä mä oon sanomassa?
Minun mielestäni ei ollut. Tosiaan tänä iltana kello 8, noin vähän yli 8, kun 7, yli 5, jotain tämmöistä, niin tulee striimi 8 kontenttia näin. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Ja eikö tänään tuu mini-release? Kyllä, joo. Tänään on sunnuntai, seuraavana päivät, mutta tosiaan tänään tulee striimiä. Tulkaa edessä paikalle. Mutta mä lopetan tämän videon nyt tähän, eli kiitos kun katsoit tämän videon. Muistakaa painaa sitä tykkäystä, tulla tai kommentoida. Ei muuta, nähdään seuraavan videon parissa. Moikka! Moi!